Eli käydään nyt tässä vähän läpi elektroniikan peruskomponentteja, joita on tuossa Arduino Starter Kitissäkin käytössä. Aloitetaan tästä kaikkein tavallisimmasta, eli vastus. Tässä on tämmöinen tavallinen aksiaalivastus, varmaan 1/4 wattin vastus. Näitä on tietenkin monessa muussakin eri kotelossa aina käyttötarkoituksesta riippuen, mutta on nyt tämmöinen tässä itse miesten eniten käytetty läpiladattava aksiaalivastus. Värikoodi kertoo vastusarvon. Sitten ledit. Tää otetaankin ensin diodi, koska ledi on diodin erikoistapaus. Eli tässä on diodi, joka on siis puolijohdekomponentti, ja se toimii siten, että myötäsuuntaan, eli täältä tänne, se päästää virtaa läpi, ja vastasuuntaan, eli täältä tänne, se ei päästä virtaa läpi. Ja tämä tämmöinen pieni vaalea raita täällä kertoo aina sen myötäsuunnan, eli sieltä se virta pääsee kulkemaan ulos. Ja diodeilla on aina kynnysjännite. Tämmöisellä tavallisella diodilla se on noin 0,6 volttia, eli kynnysjännite tarkoittaa sitä, että siihen ikään kuin jää sen verran jännitettä siihen diodiin. Ja sitten on sotkidiodeita ja muita, joilla se on eri se kynnysjännite. Kuten myös ledeillä, eli ledin kynnysjännite on väristä riippuen 1,2–3,5 volttia. Ja tässä on tämmöisiä 5 millin, perus 5 millin ledejä. Toi väri ei välttämättä, eli siis tää voi olla kirkaskin tää kupu, ja silti se on värillinen se ledi, että se ei välttämättä kerro sitä ledin väriä. Näissä on hyvä muistisääntö se, että jalat, ne on eri mittaiset, ja pitkä on plussa, eli se pitää kytkeä plussaan. Jos ledin kytkee väärinpäin, niin silloin se ei syty, mitään sen kummempaa siinä ei tapahdu. Mutta se ei tosiaan silloin syty, koska se päästää ihan niin kuin muutkin diodit, niin myös ledi päästää vain yhteen suuntaan virtaa läpi. Sitten otetaan vaikka kondensaattori. Tässä on elektrolyyttikondensaattori, jossa on sama muistisääntö, pitkä on plussa. Ja sitten toisaalta täällä on tämmöinen vaalea viiru täällä miinuspuolella, joka kertoo, että se pitää kytkeä miinukseen. Ja tää sitten on semmoinen komponentti, että jos sen kytkee väärinpäin, niin saattaa saada kivan pamauksen aikaiseksi. Ja toinen, mikä voi saada pamauksen, on se, että ylittää ton jännitteen, mikä tänne on merkattu. Eli jos sen laittaa sellaiseen paikkaan, tai semmoiseen jännitteeseen, joka ylittää tän, niin se saattaa hyvinkin poksahtaa. Toisaalta jos laittaa taas pienempää, eli tämä voi hyvin laittaa vaikka 5 voltin järjestelmää tai jännitteeseen, sillä ei ole mitään merkitystä, jos se on alle ton, mutta yli ton merkatun se ei saa olla. Tässä on sitten kaksi muuta kondensaattorityyppiä, ja näille ei ole väliä kummempäin ne kytkeä. Tosin tässä muovikonkassa on myös semmoisia versioita, joissa sillä on merkitystä. Ja kondensaattorihan on, siis se on ikään kuin varasto, eli se, jos ajatellaan, että sähköenergia menee tästä plussasta sinne säiliöön, niin se myös lähtee sieltä plussasta pois. Eli sen takia ne on tavallaan jännitteen muutosten tasaajina omiaan. Sitten tässä on komponentti, joka voi olla ulkonäön perusteella hyvinkin moni eri komponentti. Tässä on kyseessä on transistori. Tämä kotelotyyppi on TO220. Ja siis tässä samassa kotelossa voi olla vaikka jänniteregulaattori, diodi, pari tai
vaikka triakki tai diakki. Eli tässä niin komponentin ulkonäkö ei kerro sitä, mikä se on, vaan se pitää lukea tuosta, että mikä siinä, mitä siinä lukee, ja sitten jos ei tiedä, niin mennään ihan Googleen ja selvittää, että mikä se on. Mutta tämä on transistori. Ja transistorejakin on tietenkin monissa eri koteloissa. Ja tässä on sitten säätövastus. Tämä on eli vastusarvo muuttuu sen mukaan, miten tätä kääntää. Tämä on tämmöinen irtonainen kyllä tästä. Tämän näköinen. Ja toi vastus näiden kahden naston välillä on koko ajan se tämän komponentin maksimivastus. Ja kun tätä pyöritellään, niin muutetaan tavallaan tuon nastan ja näiden nastojen välistä vastusta. Noin. Siinä nyt oli ehkä nämä ihan peruskomponentit, joilla voi lähteä tekemään esimerkiksi Arduino starter-kittiä niin, että ymmärtää vähän mitä tekee.